Taidemaalari Ilkka Lammi oli nuori, vasta kuvataiteen kandidaatiksi valmistuva taiteilija, kun hän nousi taideyleisen tietoisuuteen vuosituhannen vaihteessa. Monet ihastuivat Lammin kauniisiin ja taidokkaisiin maalauksiin. Ilkka Lammin tuotannon voidaan katsoa varsinaisesti alkaneen vuonna 1994 Päätuotanto valmistui hänen elämänsä viimeisinä vuosina 1998-2000, jolloin hän vielä opiskeli kuvataideakatemiassa. Lammi maalasi lyhyen uransa aikana satoja öljymaalauksia, tuhansia piirustuksia ja luonnoksia sekä alkuvuosina myös akvarelleja. Viimeisen puoli vuotta hän maalasi intensiivisesti Mäntyharjulla taidekeskus Salmelan ateljeessa. Luontainen lahjakkuus jalostui kuvataidekoulutuksen myötä. Lammin taiteessa on nähtävissä myös taidehistorian opintojen ja pohdiskelevan kulttuurillisen ajatusmaailman tuomia lisäsävyjä. Varsin lyhyen taiteilijauransa aikana Lammi onnistui löytämään oman tekemisen tyylinsä joka tuotti usein suurikokoisia, vaikuttavia, esittävän ja abstraktin taiteen välimaastoon sijoittuvia maalauksia. Ilkka Lammi valittiin vuoden nuoreksi taiteilijaksi Taidekeskus Salmelan kesänäyttelyyn vuonna 2000. Lammin maalauksiin liitettiin venäläistä realismia, informalismia ja hänen harteilleen pyrittiin sovittamaan jopa uuden kultakauden mestarin viittaa. Toisaalta teoksia pidettiin liian helppoina ja pinnallisina. Lammin maalausten esittävyys ja ymmärrettävyys kiinnittivät hänet tiukasti maalaustaiteen historiaan, mikä nähtiin vastakkaisena ajan nykytaiteen tekemisen kanssa. Lammi ihailija arvosti 1800-1900-lukujen vaihteen taidetta. Avoin ja uuttera harjoitus liittää Lammin akateemisen taiteen perinteeseen, joka suosii vanhojen mestareiden teosten kopiointia ja painottaa perinteisiä esteettisiä arvoja, kuten sommittelun ja värien oikeaoppista käyttöä. Kiehtovinta hänelle näytti olleen maalaamisen toimivuus, sivellin työskentely ja sen hallinta. Lammin alkutuotannon maalaustyyli oli realistinen, usein luontoaiheisiin keskittyvä. Taiteilijana hän halusi kehittyä. Määrätietoisesti hän tavoitteli kultakautemme mestareiden kaltaista nopeaa ja vaistonvaraista siveltimen liikettä. Aiheiden merkitys ei ollut ensisijainen, mutta luontevinta oli harjoitella sen tematiikan piirissä, johon se aikoinaan kehitettiin, luonnonkuvauksen ja ihmisfiguurien parissa. Niinpä Lammi harjoitteli paljon veden, metsän ja lumen kuvaamista. Luontoaiheet tarkentuivat metsän sisustan yksityiskohtiin, heiniin, puunrunkoihin, varpuihin, oksiin ja näreisiin. Nämä useimmiten pienet luontotutkielmat muistuttavat Akseli Galleen Kallelan 1880-luvun luontoaiheita, joissa huomio kiinnittyy maahan ja metsän sisustaan. Ruotsalainen Anders Zorn on Ilkkalamin säilyneen tuotannon perusteella ollut hänen lempitaiteilijansa. Kasvojen ohella hän on tutkinut Zornin alastomia kylpeviä naisia sekä kimaltavan ja läpinäkyvän veden tehosteita. Tutkielmien ja harjoitustöiden joukossa on useita yksityiskohtia Zornin teoksista, sekä kasvoja että erityisesti Zornimaista veden kuvausta. Lammin tuotannosta noin puolet on ihmiskuvauksia. Näissä alkuvuosien realismi kulkee kohti abstraktia ilmaisua. Muotokuvia seurasivat hätkähdyttävän suurikokoiset ja voimakkaat maalaukset – joiden ihmiset edelleen figuratiivisina ja kauniina alkavat ensin haipua osaksi taustan maisemaa ja lopulta siirtyvät maalauksen reunaan tai kulmaan, kun abstrakti pinta valtaa alaa. Maalausten figuurit ovat usein kauniita tummia naisia, jotka katsovat katsojaa vaativan voimakkain ilmein, tai myöhäisimmissä maalauksissa kääntävät katsojalle selkänsä, keskittyvät omaan maailmaansa, ottamatta kontaktia ympäristöönsä lopulta haipuvat eterisiksi ja hauraiksi hahmoiksi vahvan taustan pintaan. Lammin teokset ovat ensisilmäyksellä ennen kaikkea taidokkaita ja kauniita. Sitten katsojaa jää askarruttamaan jokin pieni vinkki taiteilijalta, epämääräinen tuttuuden tunne. Lammin maalauksissa taiteilijan välittämät mielikuvat johdattavat katsojan myös kauemmas eurooppalaisen ja kansainvälisen taiteen ja valokuvan syntysijoille. Naisten ohella Lammin maalausten päähenkilöinä toistuu pieni herkkä poika viattomuudessaan ja tulevaisuuteen tähyten. Pojan hahmo on muotoutunut muiden ihmisfiguurien tapaan taustaan haipuvaksi osaksi maalausta. Lammin teoksissa on aina vain yksi henkilö. Hän on sanonut, ettei halua kertoa tarinaa, jonka jo kaksikin henkilöä kuvassa tekisi, vaan kuvata hetken, ennen tai jälkeen kohtaamisen. Esimerkiksi teoksessa nainen. Kuvan naisen pää ja ylävartalo on maalattu tarkasti, mutta kauempana päästä draperia ja tausta on toteutettu kevyemmin. Vaikka ihminen vaikuttaisi ilmiselvästi olevan lammin teosten pääaihe, on hänet usein sijoitettu teoksen reunaan, ylhäälle tai alhaalle. Tällöin maalauksen jäsentely ja epäsymmetrialle perustuva sommittelu saavat suuren roolin. Itse asiassa Lammin maalauksissa on usein pinta-alaltaan enemmän abstraktia pintaa kuin tarkasti työstettyä figuuria. Katseen ensimmäisen havainnon luonnollinen kohde piirtyy maalauksessa tarkimmin ja muu jää epämääräisemmäksi, Lammi itse kiteytti. Monissa Lammin maalauksissa tyhjä tila on ikään kuin keskeneräisyyttä tai luonnosmaisuutta, joka kiinnittää huomion pintaan ja maalaamisen tapahtumaan. Teosten taustoihin ilmestyy myös ääriviivoin hahmoteltuja suorakulmioita ja monokromaattisia värikenttiä, joista tulee itsenäinen elementti maalauksen esittävyyden rinnalle. Toisinaan suorakulmio on mahdollista tulkita ikkunaksi tai oveksi, mutta esimerkiksi teoksessa syksyinen metsä, keltainen suorakulmio on selvästi maisemasta erillinen elementti, jonka voisi mieltää värikenttä nostoksi. Modernismissa geometristen muotojen oli tarkoitus korostaa sitä, että teoksella ei ole aihetta, että teos ei viittaa itsensä ulkopuolelle. Toisaalta taideteoksessa geometrinen elementti vie ajatukset toisiin teoksiin, joissa on vastaavia elementtejä. Luonnosmainen maalaaminen pitkillä näkyvillä siveltimenvedoilla sekä hopeanharmaa paletin runsaus kaikuvat Pariisin 1880-luvun pohjoismaisten taiteilijoiden kautta Lammin maalauksissa. Teoksessa Pariisitar kiteytyvät kaikki lammiin liitetyt odotukset, ajatukset ja tulkinnat. Se kantaa taiteilijan itsensä tärkeänä pitämään vanhojen mestareiden taitoa, mutta on jalostunut lammin taidokkaan siveltimen alla nykytaiteen kuvakieleen. Tämä lammin pääteoksena pidetty maalaus kiteyttää kuvaksi lammin omat sanat. Minulla on ylevä käsitys taiteesta. Yritän katsoa kuvia naivisti, Kuinka asiat toimivat kuvallisesti, eli kuinka pintojen suhteet, sommittelu ja värit toimivat. Toinen puoli on se, minkä tunnelman kuva välittää, ja parhaassa tapauksessa nämä kaksi puolta toimivat yhdessä.